Mitä jos Liisa jää eläkkeelle? Mitä jos tilalle palkataan joku nuori kaveri, joka ei vielä tiedä, miten hommat hoidetaan? Tulevina vuosikymmeninä väestön ikääntyminen aiheuttaa kasvavaa poliittista ja taloudellista painetta useissa maailman valtioissa suhteessa julkisiin palveluihin ja eläkkeisiin. Niin myös Suomessa. Suurten ikäluokkien poistuessa työelämästä katoaa myös valtava määrä osaamista ja hiljaista tietoa. Tätä tietoa ei saa menettää yhdessä päivässä tai yössä henkilön jäädessä eläkkeelle. On mietittävä työuran jatkomalleja osa-aikaisiin tehtäviin tai kouluttamiseen liittyen. Keskeistä on työkunto ja motivaatio. Sitä on vahvistettava. On myös pidettävä huoli siitä, että työstä eristäytyminen ei jätä henkilöä sosiaalisesti tyhjän päälle. Yrityksiä on tuettava tässä muutoksessa. Joissain tilanteissa se vaatii jopa uudelleen organisointia ja kokonaan uusia rooleja. Baronilaiset rakentavat polkuja työelämän jatkumiselle ja työkyvyn säilymiselle. Onhan osaaminen varmistettava yrityksen tulevaisuudessakin.